laskee. Noni. 3, 2, 1. Ei kun nouse! Vittu nyt Tonilla liikuvat. Saatana! Spenge juoksee mun radalla. Mitä? Mä tulin Eikö se sisäradalla. tee synkkas vaan? Vittu sisäradallahan tästä tullaan. Ei ratarikkoja. Mitä? Haista paskaa. Eikä töni mistään. No kyllä nyt sisäradalla voi Niin tulla saa, ei juoksemaan. toi täältä ulkoradalta. Ai niin pitkän Kusee. matkan juostu tietenkin. Et vittu tule mun eteen! Eikö itse asiassa... En minä muista miten ne menee. Vittu älä yritä! Kuka sillä jo? Spenge, it vittu! Diska ei saa mennä valkoisen yli sitten. Monta kierrosta me oikein vedetään. No niin kauan kuin Red Bulli riittää. No mut jos joille... No ihan... Eikä 3. 3. No 4 sitten. No ei vaan. Nyt riittää jo 2kin. Ei! Ei! Keijo hei, sä ei oikasee! Enhän! Oikasin! Oikasee vittu! Ampukaa sitä jalkaa. Ampukaa joo joku tuomari ampuu. Älkää, ei toi tuomareitten päätös, se on eikä juoksijoiden, oi onko mä vai en. Nyt menee hävittäjä. Kai siinä on suoraan. Ai vittu älä yritä jätkää! Onko se tässä vai? Kyllä. Huhhuh. Siinä Lasse Vireeni. Ei vittu takaisin pystyy ja matka ja... Ihan hengästyy oikeastikin tällaisissa kilpailuissa. Noniin. Häviäjät kustantaa voittoa.